Digisimu-hanke on alkanut huhtikuussa 2024 ja se päättyy joulukuussa 2025. Hankkeen moniammatillisessa tehotiimissä toimii 4 jäsentä Sataedulta ja toiset 4 Satakunnan ammattikorkeakoulusta. Sataedun projektipäällikkönä on Sini-Charlotta Kamberg ja SAMKin projektipäällikkönä Anni Riikonen. Hankkeen keskeinen tarve on tuottaa entistä kyvykkäämpiä moniosaajia sote-alalle, jotka vastaavat työelämän jatkuvasti muuttuviin tarpeisiin. Hankkeen tavoitteina on kehittää sairaanhoitajien ja lähihoitajien koulutuksen laatua, luoda digitaalinen case-pohjainen alusta, jonka avulla hoitotyön opiskelijat voivat itsenäisesti opiskella potilaan moniammatillista kokonaishoitoa pelillisin keinoin. Kehittää simulaatiopedagogiikkaan perustuva ohjausmalli, joka tukee käytännön harjoittelua. Hankkeessa toteutetaan monipuolisia käytännön toimia, joista olemme jo toteuttaneet Brainstorm-koulutuspäivän 16.9. sote-organisaatioiden kumppanuustoimijoille. Lisäksi 15.10. ja 11.11. on toteutettu työpajat moniammatillisten työelämälähtöisten case-tilanteiden kirjoittamiseksi. Näissä työpajoissa on suunniteltu ja luotu realistisia potilas- ja asiakastilanteita koulutuksen ja simulaatioiden käyttöön. Lisäksi olemme osallistuneet useisiin tapahtumiin, kuten 100 hyvää tutkimuspäiville, hyvinvointiteknologiamessuille, AMK- ja ammatillisen koulutuksen tutkimuspäiville sekä kehittyvä vanhustyömessuille. Vuoteen 2025 kuuluu paljon suunnitelmia. Tarkoituksena on jatkokehittää digitaalista ympäristöä Thinglinkissä, suunnitella ja toteuttaa hankkeen aiheisiin liittyviä podcasteja, osallistua ITK-päiviin, toteuttaa opinkotiprojektia yhteistyössä Attendo Kuninkaanhaan kanssa, toteuttaa HSS-opetusta, jossa koulutetaan Kiinasta tulevia lähihoitajia, luoda nukkekodista simulaatioympäristö, johon mallinnetaan ja 3D-tulostetaan apuvälineitä. Lisäksi vuoteen 2025 kuuluu useita pelillistettyjä ratkaisuja ja paljon simulaatiokeissien suunnittelua ja toteutusta. Jos haluatte lisätietoa tästä hankkeesta, niin tutustukaa verkkosivuihin ihmisentoimintakyky.fi. Kiitos!